Jaha, päivää. Ja alkuviikko. Täällähän olisi tuota... Jänkätien tyhjennys edelleenkin käynnissä. Saapi tuota... Saapi varmaan pari päivää ajia tässä. Pari päivää saapi näytä tässä kelekkoa. Näin jo tuota... Aamu on tässä touhunnut. Aamu on touhunnut puoli... Oliko se puoli kuusi, kun minä olin aamulla tällä metässä. Nyt te on tuota 11 aika alkaa olla kello. Viies kuorma, kun tämä on. Saapi nyt tuo vähän lähemmäs juontaa näitä. Niin. Saapi pois näitä tuota. Tältä suolta. No niin, alkaa äkkiä lämmin. Aamulla kun tulin tänne, niin 22 oli pakkasta. Ja no sen, että aurinko nousi tuota pujen yläpuolelle, niin alkoi lämmittämään. No sehän alkoi lämpiämään. Niin, sehän oli jo melkein heti tuota 3-4 astetta, kun sitä oli pakkasta silloin, kun se alkoi nousemaan tuo aurinko. Nyt se on jo lussan puolella asteen verran oli. Alkaa aika äkkiä mennä tuota mustaksi. No. Missä mehtäkoneella ajettu tuossa jängällä, niin äkkiä loppuu keli. Siinä kävi pyöräkonemies tuossa vähän rappaamassa polannetta pois tuolla kesätiellä, niin se sanoi, että se loppuu, että se on pääsiäinen on aina se, mikä taittaa tämän talven lopullisesti. Että ne loppuu kelit, mutta niin se on, että sillä meillä tuli vähän tässä pikkusen niin kiire näiden kanssa. Tämä on ollut paljon 5-6 astetta tuota. Katohan mikä koivun nousi tuon matkassa. 5-6 ja 7 astetta saattaa jopa olla lämmintä. Ei hirveen tuota... Hirveen pitkään tuota kestä nämä suota. Kyllähän ne kestä, pysyä se jäässä tuo suo, mutta se menee vaan töiseväksi aijan. Hyppiä ja pomppia ja keikuttaa tuossa suolla, niin mitään muuta kuin särkee vehkeet, vaan nyt siinä on hyvä aija, kun on omiin polaatit tuossa. No. Joo, siinä vähän kahtelin aamulla tuota kanavan tietoja, niin siinä on mukavasti tullut tuota seuraajia lisää. Kiitoksia vaan kaikki, ketkä on tilannut tuota kanavaa. Yritetään tehdä mahdollisuuksien mukaan jonkunnäköistä tuota kontenttia tänne. Sillä, no nyt se nousi tuon koivun oksan tänne matka. Tippusko se tuon? Ei se tippu. Pitääkö se lyödä tuohon pinnaan? Yksi oli laittanut tuolla Instagramin puolella, minä en tiedä miksi se ei ollut kommentoinut tänne YouTubeen kysely sen, kun minä olin laittanut sinne kysymyksen tuota. Kysymyksen, että tuota, jota miksi alan tupettamaan. No, en minä tiedä, voiko tätä vielä sillä niin tupettamisenkin sanoa, mutta no sanotaan, käytetään nyt tupettamissannaa, niin tuota, ihan tuo omaksi iloksi, että tuota, minä en muista, onko minä sanonut jo aikaisemmalla videolla siitä, että tuota, että siitä lähtien, kun on ollut puhelimessa kamerat ja niin on tykännyt tuota kuvata oman työn tekemistä ja kaikkea tilannekuvia sun muita.
Ja joten niitä tuli vaan tuossa sosiaalisessa mediassa, niinku Facebook ja Instagram, niin siellä vaan. Joten niitä tuntui, että se tuli niinku seinän vastaan siinä hommassa, että tuota se vaan laitetaan se yksi kuva sinne tai joku kuvasarja ja vähän tekstiä siihen. Ja, niin se on siinä. Täällä pystyy vähän enemmän antamaan täällä YouTuben puolella, että pystyy niin konkreettisesti näyttämään, että minkälaista tämä on tämä homma niiden kuvien takana, mitä yleensä laittaa niitä kuvia tuonne. Tulee tuota suurelle kansalle tietoisuuteen. Ja yksi suuri tekijä tietäni, en pelkästään vaan omaksi iloksi, vaan se, että tuota vähän tuon niinkö, tämähän oli pitkällä, oliko se noin pitkä vaan? On, kyllä se vaan oli niin pitkä. Niin, se, että tuo niinkö tietoisuuteen tätä alla tosiaan ja näyttää minkälaista tämä on risuneen ja ruusuneen. Ja millä lailla ei ole tarkoitus niinkö itseä tuoda esille tällä tavalla. Ja on vaan niinkö, miten sen nyt sanoo, ei esimerkkinä, mutta tuota, että mitä tämä on tämä homma. En ole semmoinen, sillä on kelloa vastaan lastaan ja mulla on kuin pakkotilanteessa. Että tämä ei mikään semmoinen nopea lastauskisakanava ole. Ei sen puolen kyllä ne nopeasti saviputkin kyytiin, kun alkaa vaan laittamaan. Yksittäisiä kuormia vai ei tälleen näe, että tässä nyt ajetaan, minä luulen, että minä kerkeen 8 reissua juontaa tuohon ja 9 vie vielä tuonne kotikylille. Niin. Ja tulee niin valtavasti toistoa tässä hommassa, niin se pitää sanoa niin turhapurossa, kun se alkoi sitä Vänrikki Naapero esitystä kirjoittamaan tietokoneella, että virhelyöntien määrä kasvaa hirveästi, mutta kiire on kiire. Niin sillä on tälleen tappavan tasaisesti vinssailee tässä kyytiin, niin se on kaikkein tehokkain ja välttii vähän vahingolta. Tämä ei sano, että välttyy, mutta ne on minimissään ne vahingon ja sattumismahdollisuudet. Ei pulssi korkealla touhua. Alkaa kärry olla sen näköinen, että pitää tää varmaan tuossa seuraavalla kuormalla puotella vähemmäksi tuosta noita risuja. Laittako ne tuonne jääpinnon risuutesta pankkoja tuossa ajaa ees taas. Niin. Ne sitten jossain pankon kulumassa kulukäyttöjä vääntyy tuonne ja työntyy rungon väliin. Ja siellä on taas sitten sähkö, johon tuon huutaa hoosianna ja ilmaletkut. Kyllä mukava. Kyllä melko kuumasti vasempaan poskeen paistaa aurinko tuosta ikkunan läpi. Saavi kohta alkaa sammuttamaan webaastoa.
aina tarkin. Minä kävin eilettä, niin pyhän sunnuntaina kävin tuota kanssa ajamassa. Minä kaksi kuormaa tältä juonsin ja sitten tein vielä kuorma kotiin päin tuon. Otin semmoisen vähän niin kuin piknikkipäivä. Oli niin huonoja koivuja, niin mä sammuttelin vehkeet ja puoli kuormaa tein ja sammutin vehkeet sammuksiin. Tein pikkuset kynsituleet, otin makkaraa paketin matkaan. Se oli mukava makkaraa paistella tuossa pinon kuppeessa istuin. Muutamia näkyy, oli vain kans kommentteja tuosta tästä alalle tulemisesta, niin että kun kiinnostaa alaa, että kun ei kukaan ota tuota harjoittelun. Se on ihan yleinen ongelma kuuluu olevan, lukee tuolta noita foorumeita ja muuta, niin Facebookia ja netistä nyt löytyy. Aina kun jos kuskipulasta puhutaan, niin se tulee aina esille se, että kun ei yrittäjillä ole aikaa opettaa. Nyt on se paras aika opettaa, kun kevät on, niin vakikuskeilla, kun piirturikortit menee punaiselle, niin ottaa harjoittelijoita viikonlopuksi juontamaan. Harjoittelet itse, niin vaikka no siinä joutuu harjoittelijat vähän niin kuin tinkimään omasta kalenterista siinä vaiheessa viikonloppuna, mutta se pitää ottaa se riski ja valita se viikonloput, että lähtee juontamaan ja käyttämään nosturia ja opettelemaan tätä hommaa kaikessa hiljaisuudessa. Tietenkin joltain hyvältä paikalta, ei mistään hirveyttä niin sanottujen kakkosten, kuuluu siihen kakkosten mäkiin takkaan. Minä olen itsekin saanut aikanaan mahdollisuuden ja on opetettu. Olen itse opettanut, mutta neuvonut vänkärin penkiltä mitä tehdä. Sehän kuski on, jos on vaan semmoinen kuski, jolla on niin kuin halua ja innostusta hommiin, niin se kyllä oppii äkkiä. Se ei haittaa, jos siihen joku viikko menee, että se pääsee sisälle tähän hommaan, niin se ei, en usko, että se on mikä kauhean kuluu erää kuitenkaan. Se loppupelissä on investointi. Kuski, jos siitä tulee hyvää kuskia, sen kyllä näkee heti, että onko innostusta alalle. Ja jos semmoiset ihmiset, joilla on innostusta alalle, niin elikkä ainakaan menkö kyselemään mistä firmasta sitä harjoittelupaikkaa, että te varkut polovitaipessa lausustatte sinne pihalle ja huppari on päällä ja huppu on vejetty pää yli, niin se ei, niin kuin, ei millään lailla anna hyvää kuvaa niin kuin työnantajalle. Tämä on niin kuin tämmönen meikäläisen näkemys. Eikä naputa puhelinta ja
kuuntelee ja eikä ole niin sanotusti valmis heti sen jälkeen, kun, tai on niin kuin valmis kuski heti sen jälkeen, kun on tervehti, niin sitä keltä menee kysymään harjoittelupaikka. Reippaana vai on jo? Joo. Ennen kaikkea oma aloitteisuutta pitää olla ja opetella siihen oma aloitteisuuteen. Jos jonnekin, kun menet kysymään sitä harjoittelupaikkaa ja sillä sattuu, että siellä on isäntä on remontin teossa, niin kysäisee vaikka, että tarvitsee jotenkin apua tässä, että minä voin kyllä jeesata. Ei tarvitse vaikka halliin mennä, niin siellä remontti on tehty ja niin puhistelee vaikka avaimia siinä. No minäpä saatan puhistaa sulle kaverina näitä avaimia, että sulla on niin paljon likaisena näitä työkaluja tässä. Antaa vähän semmoista niin kuin osviittaa siitä, että on niin kuin kykyä ja halua tehdä hommia. Tämmösiä niinkö, mitä on tuossa itse on miettinyt ja on monien kanssa puhuttukin siitä, että kun se on tahtoo se nykyään olla ihmiset, kun ne tuossa kulkee, niin se on se huppu on melko visusti pää yli kääritty. Ei anna semmoista oikein semmoista positiivista kuvaa siitä. Hakijasta, että tämä meni melkein kuin elokuvissa tuon laitapuu tuonne, mutta se tietenkin tippuu siitä. Varmasti tippuu. Oliko se takana sitten? Tää kato kokkila, että se ei pyörä, se on tullut. Ei se siitä lähde mihinkään. Tippuu, niin se pyörähtää. Hyvin herkästi pyörähtää silleen mallille, että se tippuu sitten. Vitaaseen tuon laitasojan päälle. Se on mutkilla. Mulla jo eilen sattui tuossa koivukormaa tehessä. Niin siinä oli semmonen. Pikkuinen niin ajokonekuskin pommita siinä pinossa. Ja minä otin semmoisen oikein hyvän näköinen kourallinen, oli lähin kyyttiin tuomaan. Eiköhän sitä nipun etulajasta lähtenyt semmonen vajaan metrin pätkä huillaamaan. Ja tökkäsi tuohon nippuun ja kääntyi niin pystyyn. Ja tietenkin tyvi eellä kääntyi tuonne pystyyn se. Ja ei muuta kuin tuonne ja kuuluva rämähys, niin ne oli ihan se tuonne alimmaaseen alle ajosuojaan, niin teki sitten pikku jäljeen, vaan ei mikään rumaa ole. Ei vääntänyt mitään, kun se oli vaan semmonen, niin kuin peukalolla painettu siihen alumiin, niin semmonen kuoppa. Mutta kyllähän se vituttaa, kun uuteen kärryyn tulee orkosia, mutta niin, että sanotaan, että eihän se että jos ei tee mitään, niin ei tapahdukaan mitään. Ja oli semmonen normaali tilanne. Näytti niin hyvältä se kourallinen. Karkasi se pätkä sieltä. En tiedä miten se siinä päässä edes oli. Siinä se kuitenkin oli. Minä se otin siitä kentältä leukojen väliin ja se lenti. Saattapa olla, että tuli jopa ennätys, että kuinka kauan se on saanut heitettyä nosturilla puukapulla. Melko kauas se lenti, kun minä tuosta pyöräytin sen tuonne mettään.
sedanin, niin rupesin jo miettiä. Nettokuormaa saa enää. Se on
akseli sillä niin se 74 tonnia ja tällä on 70 tonnia. Tällä pystyy viemään 51,5 tonnia ja niin ajaa minä tiedän nyt tämän kärryn kanssa, että miten se on, että kuinka se pitää paikkaansa tottaan. Minä luulen, että se 51 tonnia pystyy tällä viemään leikkuria vastaan ja sitten nuo mitä on meillä, ne on 74 tonniset, nuo autot, nuo kaksi. Niin, niillä pystyy 54 tonnia viemään. Tää 4 tonnia pystyy puita olemaan kyydissä niissä. Ei minun mielestä ei mikään hirveän painavia ole vehkeet. Haara puuttuu. Sano, että miten siihen tuli. Pysyisiköhän se tuon pinoon kasassa, jos minä tuosta otan. Ei tarvitse tuolta ylhäältä alkaa urkki. Oho, siinä on nyt yksi, mikä on lähellä. Pysyykö se siihen? Tuolla alempana sitten se on niinkö, miten hän sen sanoo. No niitä on vähän vaihtelevasti tuossa, kun aletaan mennä alaspäin. Niin, no kun Sundsvallia asti kun mennään, niin siihen voidaan sanoa, että siihen asti on näitä harvatoloppasia, eli kuudella pangolla on koko yhdistelmä. Ja siitä kun lähdetään alaspäin menemään, niin siellä on sitten niin paljon niitä pikkutukiajoja ja mitkä on 3-metrisiä, niin siellä alkaa olla sitten kymppipankkosia yhdistelmiä. Ja sitten kun mennään tuonne ihan Etelä-Ruotsiin, missä minäkin olin silloin 2004 vuonna, niin siellä on ihan koivut ja koivukuitu ja havukuitu. Niin ne oli 3 metristä tullut. Tuolla Södra metsäyhtiölle. Elikkä se on niin Södraha on niinkö se on metsäliittoa vastaava tuota. Virmani sen ajossa oli silloin 2014 tullut Selväsporissa ihan etelärannalla, merenrannalla, vastarannalla oli Puola. Varmaan moni ryhmällä ne siellä on. Saattaa tehdä ryhmällä niin kuin tilaaja, niin on voinut tietenkin olla ajamassakin niillä Selväsporin ja Kaashamit ja ne siinä ja Mörrumin tehteet ja muut. Niin sinne ajoin tuota silloin 2014 omalla autolle. Niin. Siellä tosiaan on 3 metristä on se tavara sitten. Pääsääntö on sitä ainakin silloin oli, en tiedä miten nyt on, mikä nyt on tilanne. No joo. Tarvii karttiinia laittaa, kun tuossa ei juuri vauhtiin saa. Sen näköinen törkylä ja siitä nyt tuli. Tuohon se tuli, tuosta se helipasi. Jäi naarmu ja siihen se tuli, niin kuin olisi peukalolla painettu. No, sitä sattui ja tapahtui. Ei hirveän painavia on nämä, minä luulen, että se on. Kärry on varmaan joku
Se on 44-45 tonnia ollut kärry, kun ne aika lailla samalla lailla laittanut joka kuorma. Niin. Ei mitään niinkään älyttömiä paineja. Saattaa näyttää älyttömältä, mutta ei se ole niin mieletön, miltä näyttää. No joo, minäpä lähden purkamaan tuota.